kai sen perjantaina voi yhden ohrapiirittelyn eli Börstan eli Bischofshofenin nauttia. Ensinnäkin sä käytät tosi ärsyttäviä termejä niistä. Gepardi. Niin, just tämmösiä. Ryskeitä ja Mun täytyy tälle ihan kaverina sanoa, että musta tuntuu, että sä oot ehkä vähän koukussa tohon tissuttelemaan. Enkä oo paska puhetta. Mä nautin vaan olutkulttuurista. Okei, no hei, mitä jos me oltais tähän viikonloppuun ihan kokonaan juomatta? No, ollaan vaan. Mä otan takaisin. Hyvä. Keskikepakko. Hei, nyt. Voitko olla tämän yhden viikonlopun juomatta? Pysty. Mikä ongelma on? Kato, mä laitan tämän tänne kaappiin ja mä oon tässä vaan juomatta. Ja ei haittaa yhtään. En mä tiennyt, että sulla on noin kovat vierotusoireita. Saatko sä henkiä? Oh my god. Hei, nyt! Nyt se ovi kiinni. Ei sitten. Hei, et tänne hyvin! No hyvä. Eikä tarvii juokka liiaa! Ajat, jos pitäisikö silti? Ei. Eikä tarvi! No, yksi! Et ota sitä bisseä nyt. Kaksi! Kiinni! Kato mua nyt silmiin. Mitä? No onko se niin vaikealla ilman? No ei! No pistä sitten takas. No pistetään. Hei, please. Et juo tänään. Okei, nämä kädet ei koske kaljaan tänne. Come on.